Niin hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille tarinan Taikametsän peikosta. Ja tää tarina tapahtui näin, että totuusetsivälle tuli kerran puhumaan tässä lähiympäristössä sellainen kylän mies. Ja kylän mies sanoi, että tuolla metsässä, tuolla taikametsässä, niin siellä elää sellainen peikko. Ja totuusetsivä sitten siinä vaiheessa oli vaan silleen, että Joo, kyllähän mä tietty uskon sua, mutta missä kohtaahan se elää tarkalleen ottaen siellä metsässä? Ja sitten siinä vaiheessa se kylän mies kaivoi sieltä sellaisen aarrekartan, siinä oli piirretty semmoinen punainen X, ja sitten se antoi sen totuusetsivälle ja sanoi, että mene tohon kohtaan, ja sitten tanssi sellaisessa ympyrässä, ja huuda vaan, että Allah Akbar, Allah Akbar, niin kyllä se peikko sieltä kohta ilmestyy. Totuusetsivä oli sitten siinä vaiheessa sillä, että todella mielenkiintoista, ehkä mä menenkin. Ja sitten siinä vaiheessa totuusetsivä meni, käppäili sitten siellä metsäpolulla, tuli sellainen seksikäs hölkkääjä nainen siinä vastaan. Ja sitten totuusetsivä kysyi, että tiedätkö, että onko missä lähellä tossa, että kun tässä on tää kivi, niin oisko missä lähellä toi, kun tossa on tässä aarrekartassa noin X. Ja silleen, oikeastaan sä oot paljon parempi aarre, kuin mitä mä luultavasti löydän tuolta, mutta silleen. Ja sitten tää naishenkilö kiinnostui siinä, oli silleen, että no mitä, siis oikeesti, siis sä sanoit, että siellä elää joku peikko vai? Mä tuun kattoo kans, ja sitten totuus, että se joo, mennään! Ja sitten totuusetsivä ja sitten vitu seksikäs höhkäjä nainen, niin ne meni sitten sinne semmosen yhden kiven taakse. Ja sitten siellä se totuusetsivä sanoi sille, että se antoi mulle semmosen reseptin, kylän mies, ja sanoi, että pitää niinku tanssia sille ympyrään niinku, ja sitten niinku laulaa sille Allah Akbar. Ja sitten siinä vaiheessa totuusetsivä sitten yllytti sen naisenkin siitä mukaan, ja sitten tanssittiin siinä yhdessä, ja se oli ihan mielenpikaista, kun on ravepartu siinä. Ja Allah Akbar. Ja sitten siinä vaiheessa se peikko, niin se kömpi esiin sieltä kiven kolosta. Oli sellainen puinen nuija siinä kädessä. Ja sitten piti jotain semmoista. Suosta tulee. Ja sitten se heilautti sellainen puinen sellainen niinku meissi kädessä. Heilautti sitä tolleen. Totuusetsivä väisti sen ihan vitu täpärästi. Meinas osuu sitä naikkosta siinä. Totuusetsivä siinä vaiheessa kaivo sieltä tupestaan esille semmosen kaksikätisen miekan. Ja sitten alkoi taistelemaan sen vitu peikon kanssa siinä. Löi tosta vasemmalta, eikö siis oikealta, sitä peikkoa reiteen. Se hito miekka, se vaan kimpos siitä silleen, siinä oli joku metallinen ihmeellinen armori. Ja sitten siinä vaiheessa se nainen, niin se löysi sieltä peikosta sellaisen niinku heikon kohan, se tökkäs sen peikon sinne tavallaan sinne perskankkuun silleen tikari silleen niinku sieltä alapuolelta. Ja sitten totuusetsivä sitten siinä vaiheessa, kun se peikko lyhistyi siihen maahan ja totuusetsivä slämäsi sieltä niinku tavallaan pään pois, niin sitten se totuusetsivä kysyi siltä naiselta, ainako sä kannat tuommoista tikaria mukana. Ja sitten se naikkonen oli siinä sitten silleen, että no se on se syy oikeastaan, että miksi mä oikeastaan opettelin edes juoksemaan, ettei mua raiskattaisi. Ja sitten tää on vaan niinku sitä niinku pahinta tilannetta varten, jos mut yllätetään jostain. Ja sitten totuusetsivä oli sitten siinä tosi siistiä, mutta ehkä sä voisit hankkia jotkut semmoiset niinku juoksukuteet, jotka ei olisi noin pirun kireet, niin sun ei tarvitsisi huolehtia tosta asiasta niin paljon. Never buy Nike clothes. Ja sitten totuusetsivä antoi sille niinku muutamia tämmösiä muotivinkkejä sitten sille naiselle siinä just niinku tavallaan hyvistä niinku vaatebrändeistä ja sitten niinku silleen, ja sitten sen jälkeen niin tästä naisesta ja totuusetsivästä tuli ystäviä, ja sitten ne aloitti tämmösen seksisuhteen, ja sitten jossain vaiheessa sit kariutui se homma, ja ei sitten kuultukaan enää uudestaan, mutta ihan siistihän se oli sen ajan, kun se kesti. Joten tälleen käytännössä niinku, jos te mietitte, että miten naisia isketään, niin tää on yksi tapa. Ei ainakaan aikaisemmin toteutettu tai yritetty.